Hyvät asukkaat, kuluva kesä on jo tähän mennessä osoittautunut matkailullisesti taidekaupunkimme huippukesäksi. Tämän on taannut Serlachius-museon Jöstän laajennusosan avaaminen. Jo ensimmäisen kuukauden aikana museoon tutustui yli 16 000 taidematkailijaa. Serlachiuksen säätiön panostuksen merkitystä ei ole turhaan hehkutettu. Se on maassamme niin huomionarvoinen satsaus taiteen ja kulttuurin saralla, ettei sellaista taatusti ole monenkaan kaupungin kohdalle sattunut. Tästä säätiön voimannäytteestä meidän kaikkien kaupunkilaisten on syytä olla iloisia ja ylpeitä. Kun museon laajennusosan avaamiseen lisätään muut uudet sekä aiemmilta vuosilta tutut tapahtumat aina jokamiesluokan SM-kisoista kuvataideviikkoihin ja musiikkijuhliin, on selvää, että kaupungissamme on liikkunut ja tulee liikkumaan tänä kesänä todella paljon matkailijoita. Toivottavasti osaamme ottaa turistit positiivisella otteella vastaan ja löydämme itsekin nämä kaupunkimme uljaat tilaisuudet ja tapahtumat niihin aktiivisesti osallistumalla. Kaupungilla on lähivuosina edessään merkittäviä investointihankkeita. Uuden päiväkodin ja ympärivuorokautisen vanhusten hoivayksikön rakentaminen tekee mahdolliseksi tilojen ja palvelujen turvaamisen kaupunkilaistemme ikähaitarin molemmissa päissä. Uuden jääareenan rakennushankkeesta vastaava kaupungin omistama yhtiö taas pyrkii varmistamaan vetovoimaisia harrastusmahdollisuuksia kaikille ikäluokille. Nämä investoinnit ovat arvokasta panostusta tulevaan ja niiden kautta kaupunki parantaa omalta osaltaan kaupunkilaistemme hyvinvointia sekä lisää kaupungin houkuttelevuutta. Kaupungissamme on näkyvästi aistittavissa positiivinen kehityshenki. Jotta menestymme myös jatkossa, tarvitsemme kaupungin omien panostuksen ja tekojen lisäksi tukea, jota saamme alueemme yrityksiltä niiden onnistumisen myötä sekä tietysti meidän kaupunkilaisten tahtoa olla kehittämisessä mukana. Yhdessä olemme aina enemmän kuin yksin.